PK37 2019 uusi päävalmentaja on valittu tänään. Pele Koljonen on valittu tähän haastavaan ja mielenkiintoiseen tehtävään. Mitä mieltä Pele sinä itse tästä sopimuksesta? No, tosi innossaan tähän lähden, että tavallaan silloin kun tulin tänne Iisalmeen B-junioreihin ja sitten alempiin ikäluokkiin, niin olen sitten miettinyt, että tämä voisi olla se viimeinen pesti tässä seurassa tavallaan, että mihin päädyn. Ja nyt sitten sain tähän mahdollisuuden. Lasse Vornanen halusi itse jättäytyä tämän kauden jälkeen pois ja sitten koin, että minä voisin olla, mulla voisi olla annettavaa tälle joukkueelle. Tosi mielenkiintoinen ja niin kuin, myöskin haastava pesti itselleni. Tuossa Lollon kaverina tosissaan ollut ja oot, tässä on joitakin vuosia jo isommassa kehittynyt nuoria pelaajia muutenkin, niin mitä sinä tuot tuohon Pekko edustusjoukkueessa ja mitä sinä haluat nuorilta jatkossakin? No, Lollon vahvuudet on ollut siinä puolustuspelaamisessa ja sitten semmoisessa pelaajien niinku taistelutahdon irtisaamisessa. Minä haluan sitten taas tuoda siihen pallolliseen pelaamiseen, hyökkäyspelaamiseen, semmoista iloisuutta, rohkeutta, pallorohkeutta, pelirohkeutta, tämmöisiä elementtejä. Ja koen, että pystyn ehkä myöskin oman pelaajauran ansiosta niitä sitten jossain määrin tuomaan. Mitäs kokenutta kaartia löytyy PK edustusjoukkueessa? Minkälaisia toiveita heidän suuntaan? Totta kai haluaisin tuosta, että mahdollisimman moni jatkaisi ja tämä kausi on mennyt tuloksellisesti tosi hyvin, perillisesti ollut nousujohteinen myöskin, että haluaisin, että runko jatkaisi ja kaikki nämä seuran omat kasvatit, niin saataisiin neuvottelupöytään ja sitä kautta niin kuin mahdollisimman nopeasti myöskin ensi kautta pystyttäisiin jo rakentamaan. Toki eka pitää sitten varmistaa se sarjapaikka, että sehän ei ole missään määrin vielä varma, vaikka hyvin ollaan pelattu. Mutta tupeeksiä me saadaan, jos me ei sitä varmisteta. Tuo on joitakin kausia, niin kuin äsken sanoin, ollut Iisalmessa valmentamassa lähinnä junioreita ja nyt sitten edustusjoukkueessa kanssa aktiivisesti vahvasti mukana, niin minkälaista on ollut Iisalmessa ollut? Täällä on on viihtynyt tosi hyvin. Eihän mä täällä muuten nyt seuraavana vuonna jo 4 vuotta aloittaisikaan, mutta toivoisin, että tänne saataisiin vielä vähän semmoista futisboomia aikaiseksi ja nytten niin kuin iisalmelainen jalkapalloyleisö saisi arvostaa tavallaan sitä, että meillä seuran juniorit pelaa tuolla edustusjoukkueessa isossa roolissa, tekee maaleja ja myöskin on noussut nuorten maajoukkueeseen. Sitä mä toivoisin, että myöskin sitten yleisö löytäisi tuonne Sankkurille tai Kankaalle tai missä pelit onkaan. Kyllä, tästä jatketaan. 6 ottelua vielä tällä kaudella ja sitten Pele aloittaa tuossa marraskuun loppupuolella uuden pestin PK edustusjoukkueessa ja sopimus on mallia 1+3. Kyllä. Kyllä, onnittelut. Kiitos. Uudesta pestistä. Kiitos.